No niin. Jees. Kyllä. Mitäs Virpi? Se on nyt töissä. Se on hieno kitos. Aha. Samassa ovella ollut. Se on 14. Joo. Ei ole mitään muuta pahaa. Ei jotain suuria. Sillä ei saa mennä sinne päivään. No se kerkee Katsoo, kun se on varmaan tiedät silleen, ettei nyt ihan niin kuin... Siis tässä vielä voi mennä ihan rauhassa. Se harrata on nollalla. Ai niin kovaa. Mitä on harjuudessa? Tää on 9. Teen meille no jotakin on niin perus. Mä en tule hirveästi. Mä en turva kovaa. Niin. No, muutenkin. No sitä kannattaa. Jos se auttaa, niin turhaa sitä sitten hiljaa. En mä oo kyllä enää huutanut, kun Petri Tolksen oli. Heti kun se on koulun valmiista. No, sitä kyllä. no se vähän riittää. Ei valmiista mitään. Ai minä? Me varmaan meidän pitkän kanssa, mutta ei ole mitään kiire. Se on ihan hyvä, se saa raskasta ryyppyä. Se on varmaan kato... Ei vastaa silloin, kun se olisi niinku puolivälissä. Miettis Mirkaa. Hevosella. Tai en tiedä. Tää varmaan tulee kahdella. Niin, kun sulla niin. Se on niin pitkä, että... Saat mennä. Raskasta